Minähän tässä roolissani täällä nyt on tietysti milloin keittäjä, milloin terveydenhoitaja, milloin historiaopettaja, milloin biologiaopettaja. Nyt mä oon niinku ystävä ja valmentaja. Niin. Ja liikunnanopettaja tietysti. Asennetta! Pitäisikö pelaaja jotain? Asennetta. Me opetellaan kohta jotain, kyllä. Opetan sulle tennistä. Tää oli sun rystyninkin. Joo. Okay. Onko vanhojen tanssit taas? Niin, mutta tää on semmoista henkilökohtaista valmennusta myös niinku ihan koko loppuelämää varten. Et sä et oo nähnytkään kovaa tennistä. Sä oot ollut pallopoika tennissä. Ei. Se, joka aina hakee ne pallot sit verkosta. Pääasiassa jalkapalloa pelataan. Toki muitakin lajeja, mutta No jalkapallo on se kaikista kiinnostavin mun mielestä. Joo. No kivempihän se olisi kavereitten kanssa pelata silleen. Kyllähän me voitais jotain kavereita joskus pyytääkin tänne vähän pelaalle. Mitä sä nyt pelleet? Joo. Hullu! Ei se on kato. Rankki! Se alkaa aina filmaa tolleen noin. Rankki! Mikä räkki? Mä ees koskenut suun! No ihan täysin! Heinä sipele sun! Ihan Nilkkaa! Sivele sun nilkkaa, heinä! hullu! Se on rankki! Rankki. Se on nyt. No anna tulla sit. In your face! Ole hiljaa. Pelaa nyt tonkaan sitten. Hei! Hei! Häh? Menikö hermo? Menikö hermo? Kyllä kannatti! Hei, älä pitää! Hei, on kyllä tosi mahtava fiilis. Vihdoinkin mä oon odottanut tätä niin kauan. Wow! Hei mässy, ottakaa mässyä. Vähän karkki. Jää. No, Tämä oli minun keksintö, kun Jari-Pekka tykkää siitä Jaa. apinasta aina, niin se oli sitten, että niin abina kirjoitettiin se teillä. Joo. On se kyllä ihan kiva. On kyllä mahtava fiilis. Lähetään! Wow! Heitä karkkia vielä pojille. Ottakaa siitä. Niin ei viitti näitä oikein maasta syödä. Noniin! Yeah! Koitapas nyt lähteä. Yeah! Meni ehkä vähän fiilis. Come on! Yeah! Woo! No ei voi muuta sanoa kuin, että kyllä ylpeä on. Kyllä semmosia asioita niin kuin tässä nyt koettu kyllä näiden vuosien aikana, että et sinäkään tuu semmosia kokemaan ihan ja haikea mieli totta kai kun loppuu. Sitten, että ei missään vaiheessa ei ole keskusteltu, että kävisit 4 vuodessa tai mitään ja Voiton puolella. Thanks God. no se on taas kameralle tuo. Aina se on semmoista vähän. Mut kyllä se on varmaan, että me tullaan niinku, et kyllä tästä niinku jotain niinku koko niinku loppuelämän kestävää on syntynyt nyt tässä. Et minä tuun ainakin, no.
aina muistamaan sinut aina. Ja sinä olit mullekin ensimmäinen oppilas. Ja niin kuin, että me tehtiin yhdessä tämä koko homma ja... Älä ne rupee spiidää.